Tyypit, arvatkaa mitä. No. Vanha ääni on tullut takas. Te ette voi uskoa, mutta kattokaa, menkää vaikka Robloxiin, niin nykyään kaikissa peleissä on Mä voin näyttää vielä. Sitten mä menen johonkin peliin, venatkaa. Mä menen nopea. Mulla ei saapa kuulu. Joo, kuuluu. Me Brookhaveniin. Ja ihan mihin vaan kaikkiin peleihin kuuluu. Hamburgiskin kuuluu. Kattokaa. Mä menen vaikka sellaiseen, missä pystyy respawnaa tai sillä. Vuosi ei oo 2022 tai näin. Mut se muuttuu taas. Mä menen tähän vaikka tähän peliin. Niin kattokaa, venatkaa. Tää hetken bugi, niin... Joo. Jolloin se menee. Tää bugii aika paljon. Ehkä me päästään nyt. Mä siis niinku vannon. Häh? Okei. Okay. Mut mä vannon. Mutta anteeksi kiroilusta, mut kattokaa tää. Tätä peli sekoilee, mut kattokaa nyt. Kuunnelkaa. Ääni. Legendaarinen ääni. Se on tullut takaisin. Ei enää sille ääne, vaan just näin. Mutta nähdään seuraavassa videossa. Se on moro.